No niin. No niin, mennään katsoa, minkälaista safkaa täällä tulee sitten. Täällä tulee nyt jonkunlaista pöperöä tähän päivään ja tällaista. Siinä olisi sitten meitsin pienet pöperöt tälle päivälle ja alan siitä sitten safkaamaan. Nyt siihen tulee vähän ruskeeta mömmöä. Vähän sinappia. Parasta sinappia on tässä. Tässä on paras sinappi. Meikäläisen makuun se on ihan hyvä. Jos joku ei tykkää, niin sit se ei tykkää. Ja sitten salatin kastikeen. Noin. Ei kun ääntä kohti. Siihen olisi voinut juustoakin sulattaa vielä joukkoon, mutta en sulattanut juustoa joukkoon. Niin. Ei muuta kuin ääntä kohti. Siitä sitten vaan. Uumaa. Sä veis. Toimii. On.